niin, paluu rikospaikalle. Täällä ollaan taas Säätytalolla. Tällä kertaa syynä eivät ole hallitusneuvottelut, vaan Euroopan unionin komission ja Suomen hallituksen tapaaminen. Komissio on ollut jo torstaista lähtien Helsingissä ja kostoksi siitä, että suomalaiset eivät pärjänneet kovin hyvin Euroopan unionin johtopaikkojen jaossa. Pääministeri Rinne oli järjestänyt Töölöön samaan aikaan Stadin derbyn eli HIFK:n ja HJK:n jalkapallokohtaamisen. Jos joku luuli, että Töölö oli täynnä ratsupoliiseja ja panssarimörköjä komission ja epävirallisen ministeritapaamisen takia, niin väärin luultu. Totta kai syynä oli jalkapalloottelu. Erkki Liikanen ja Olli Rehn, Suomen Pankin kasvatit, jäivät kuitenkin rannalle, kun kansainvälisen valuuttarahaston toimitusjohtaja Christine Lagarde nimetään Euroopan keskuspankin pääjohtajaksi. Mutta täällä Säätytalolla vierailee nyt siis se vanha komissio, ei se uusi, joka joskus syksyllä valitaan, jos Euroopan parlamentti suo. Euroopassa onkin heitetty jo ilmaan vitsi, että kun Saksan huonoin ministeri siirtyy Euroopan komission puheenjohtajaksi, niin molempien organisaatioiden taso nousee. Mutta eivät ne vaalit tähän jääneet, kun Christine Lagarde siirtyy Euroopan keskuspankkiin, niin tarvitaan tietysti joku hänen tilalleen kansainväliseen valuuttarahastoon. Ja kuinka ollakaan, niin Suomella onkin nyt ehdokkaita, ei kaksi, vaan neljä aiemmin mainittujen Suomen Pankin kasvattien Erkki Liikasen ja Olli Rehnin lisäksi myös entiset pääministerit Jyrki Katainen ja Alexander Stubb. Jaha, menikään tämä peli nyt vähän liian suureksi. Voi olla niin, että parhaamme tehtiin ja kävi niin kuin aina. Et pitäisikö tähänkin soveltaa sitä Euroviisu-taktiikkaa? Pannaan Lord. Ja lopuksi vähän kannatusluvuista. Sekä sosiaalidemokraattien että keskustan kannatus on ollut alamäessä ja kummassakin puolueessa on ollut haluttomuutta etsiä syyllistä sieltä, mistä sitä yleensä kannattaisi etsiä, eli peilistä. Mutta keskustan puheenjohtajakilpaan tämä tuo tietysti uuden säväyksen. Saattaa hyvin olla niin, että syyskuussa valittava uusi puheenjohtaja ei ehkä istukaan kovin pitkään, jos hän ei saa syyskuun jälkeen kannatusta nousuun. Eli keskustalla voi hyvin olla heti ensi vuoden kesäkuussa edessään taas uusi puheenjohtajakilpailu, kun sääntömääräinen puoluekokous tulee vastaan. Ja mitäs ne aakkoset menivätkään? Eikös koon jälkeen tule ällä? Tämä asettaa ehkä Lintilän kieltäytymisen uuteen valoon.